Mä en ole täällä turistina, vaan mä olen täällä asiantuntijana. Legendaarinen Game 7. Pitäisi olla parhaat mahdolliset tuomarit. Ja jumalauta, tänne kaivetaan jotain satanaa, en tiedä mistä on kaivettu. Tuomarilinja, se oli tänään, se oli häpeällistä. Häpeällistä. Sitten joku Essien kolmosvalmentaja tulee klubitakki päällä läppäri sylissä antamaan mulle ohjeita. Aurinkokuninkaalla. Naurettavaa pelleillä. Toimittajat, saatana mikkihiiret, mitä kysymyksiä täältä tulee. Teistä ei ole yksikään pelannut ikinä elämässään lätkää, eikä tule pelaamaan. Piste. Jos te haluatte jotain sanoa, niin argumentoikaa. Argumentoikaa. Pistäkää fakta pöytään. Tää on ihan saatanamoista pelleilyä koko tää touhu. Niin kuin ranskaksi sanotaan, että circuit de sole, eli tää on ihan yksi vitu sirkus. Ei mitään lisättävää, kiitos. Mulla on 30 tonaa taskus, mut sit kun mä oon käyttänyt kaiken sen, niin mä meinaan muuttaa Damialla myymään perseet. Entisenä Suomen presidenttinä olen kyllä todella kauhuissani siitä, mitä tulee tapahtumaan Yhdysvalloissa, jossa on 2 aivan pöydää presidenttiehdokkaina. Ja minun mielestä Suomen pitäisi ehdottomasti tässä tilanteessa liittyä NATOon. Ja Vladimir Putin, hän on ihana mies. Mä olen Penallekin monta kertaa sanonut, että Putinilla on aivan ihana kroppa. Se on oikein veistos se mies, ihana. Rakastan Vladimir Putinia. Joo, mä voisin laulaa teille yhden kauneimmista lauluista, mitä mä oon ikinä kirjoittanut, ja monet on varmasti samaa mieltä asiasta. Laulun nimi on Lapin kesä, ja laulan nyt pienen pätkän siitä teille, rakkaat ystävät. Lapissa kaikki kukkii nopeasti, vaan ruoho, ohra ja vaivaiskoivutkin. Sellainen veisu toivottavasti piditte, ja oikein hyvää joulun odotusta kaikille. Vaikka nyt on helvetti vasta lokakuu. Kunnari, joka vielä 2 kautta sitten pelasi vain jämäminuutteja Sampon Valepassa, on nyt vakiinnuttanut paikkansa Suomen miesten maajoukkueessa. Syöttövuorossa Lehtola. Lehtola syöttää. Lehtolan syöttö on hyvä, mutta Kuupa nostaa takaisin. Carlos Vera lyö takaisin Suomen kenttäpuoliskolle. Lehtola nostaa. Kunnari, Kerminen ja Kerminen iskee Suomen olympiafinaaliin. Sokka irti, rokka irti, sanoi Väinölinna, kuin tuntematonta sotilasta kirjoitti. Suomi on olympiafinaalissa, lukemat 3-1. Ja ladies and playboys, tervetuloa takaisin seuraamaan Wimbledonin kaksinpelin mestaruutta, miesten mestaruutta siis. Finaalissa vastakkain ovat Serbian Novan Djokovic sekä Espanjan Rafa Nadal. Äsken kuvissa vilahti Monacon herttuatar Catherine, joka siis pylsii tällä hetkellä Rafael Nadalin isän kanssa, ei siitä sen enempää. Ja aivan hetken kuluttua Rafa Nadal tulee syöttämään Wimbledonin mestaruudesta. Keskuskenttä hiljenee. Ja vamos, se on siinä. Rafael Nadal syöttää itselleen ensimmäisen Wimbledonin mestaruutensa. Hienoa.